Käydään taas vähän katsomassa, mitä hiirille on kuulunut täällä. Täällä on käyty mylläämässä vähän se näköjään tätä. Vessapaperirulla on myllätty. Pistetään tää. Onks joku niinku ollut sitä mieltä, että on ollut huonoa ruokaa vai mistä on kysymys? Tää on niinku yritetty peittää. Voisko olla niin viisaita hiiret, että ne peittäis tällaisen, että yksi kaveri on todennut, että ei kannattaisi syödä. Jätetään siihen. On siinä käyty, mutta ei ole kelvannut. Nyt mun täytyy viedä kuulkaas tonne alakertaan niin kavereilleni kanssa. Alakerran kavereille kanssa pistetään samalla vittu tää villapöliseen. Nehän tuhoo täällä vittu tän villan ja kaiken saatana, että on siinä käyty. Siinä on paskannettukin näköjään. Siinä on paskaa, hiiren paskaa. Antaa paarin olla siinä.